Olipa kerran Juha, joka pelasi CSGO:ta. Joo. Tähän menis loistavasti. Oi vittu. Tää menisi ihan vitun loistavasti. Justiin niin. Jos nyt ihan niinku suoraan, niin mä tiputan ton pois ja ton pois. Nyt vois olla niinku silleen niinku semi. Oho. Yes. Silver 3, no on parempi kuin Haako. Ennemmin Silver 3 kuin vittu Haako. Tässä on mun kukko. Koko pelin ajan. Markku lähtee. Kelpais varmaan teillekin. Silleen, että mä menen tän kanssa tuo, jos mä haluan juoda. Noniin. No ei. Miks mä heitin mun pistoolin pois? Mä en yhtään muista mistä. Ei ku. Nyt mun on pakko katsoa mihin mä oon laittanut ton näppäimen, koska mä oon näköjään pelannut niinkin pitkään aikaa, että... Annetaan harjoittelu. Ilmeisesti. No, ei se nyt jumalauta sit. Ei, siellä voi olla. Mistä se näkee? Seka. Jaa, niin joo. No enhän oo laittanut. Mitä vittua? Mä tässä on kaikki nappa. No jossain mä... Mikä? Jaa, sulla tommonen. Halo, no nyt tää menee aivan vitun loistavasti. Nyt tää menee niinku. Mistä mä näen, mitkä mulla on? Oikein. Mistä mä näen sen? No nyt tässä on vielä Ei. Just niin. Se on K. Ei, missä se on? K. Se tunne, kun Juha etsii 15 vuotta tätä, että mistä mä saan lähetetty tätä viestiä. Oi vitsi. Niinpä. Kyllä yhtään mitään nyt. Onks mä yksi? No ei helvetti. Se ei kulmassa. Voi vitun perkele. Vittu nää vaan pyörii. Tää meni ihan vitun loistavasti, hei. Juha haluuks keksiä? No en mä nyt ihan keksiä tarvitse. Toivottavasti noin tulee takana. Muuta on varmaan kusee. Niin ne tulee silleen viimeisessä roundissa. Vittu, mistä sä lähit, saakeli? onks sillä yhdellä edes mikkiä? Tää yks vaan tanssii ballettia täällä. Yksi meidän edes pystyy. Koska onko? Niin, kuvittele toi AK. Se on siellä savuissa. No sehän meni loistavasti.
Nyt et jumalauta me enää syömään. Labyrintistä yksi tulee. Mikä? Mä rupesin just itsekin miettimään mikä vittu labyrintti. Siis palatsi. Labyrintti, voi vittu. Nää on näitä mun omia sanotuksia. Kaikki labyrintti. Ei vittu. Väkitilapyrintti. Miksi me menee 4 A? Se on aika varmaan vielä. Koska kaikki menee läpi. En mä tiedä. Mitä? Vietkö sinä stream koosteen? No tää jää tää koko striimi tänne, et en mä nyt mitään koostetta tästä. Eikö sä Niin, video? mutta Joo. Mä menen auttaa. ei se oo sillä hassu. Vaikuttaa No en mä jaksa mitään tunnin koostetta vittu kattoo. No, ei se tunti täyttänyt. Niin, mutta en mä jaksa tätä koko materiaalia katsoa läpi. Ihan vapaasti. yksi on. Niin ja se. Ai jumala. Vittu tuolla on iso pingi! Ja vitut. Tähän joskus siellä labyrintissä. Oli käynyt vittu.